Hei kaikki ja tervetuloa uuden Minecraft-videon pariin. Ja tässä videossa me lähdetään kiertelemään näitä paikkoja tästä. Kun mehän viime jaksossa muutettiin tähän tällaiselle vähän laajemmalle alueelle, me voidaan rakentaa tähän jotain. Ja mä rakensin sen, kun mä lopetin sen viime jakson, niin mä rakensin meille talon. Tällaisen, tässä voi olla oleskella näitähän ei saada ja tälleen. Ja hienon talon, se on 2-kerroksinen talo. Mutta joo, tällainen nurmialue tässä on, tähän voidaan rakentaa jotain. Ja ehdottakaa todellakin kommenteissa kaikki noi rakennusvinkit otetaan vastaan, että mitä rakennetaan, niin kirjoittakaa kommentteihin, niin mä otan niitä sitten sieltä ja rakennellaan niitä nyt sitten seuraavissa jaksoissa. Mutta lähdetään nyt tästä vaikka tänne toiselle puolelle jokea, tai tosta tälle puolelle. Ja mehän voitais ottaa lemmikkejä meille, eläimiä tästä sitten jonain kohtaa, niin saatais sellainen itsellemme niin sanotusti sellainen farmi. Ja täällähän on, oletko sinä musta vai ruskea lammas? Ruskea. Aasi. Täällä on aaseja, me voidaan ottaa niitäkin. Oho. Ei. Täällä on tää illakertorni täällä meidän läheisyydessä. Tai meidän basein läheisyydessä. Vasta huomasin nyt. Tää on kyllä hauska, kun tähän on lisätty näitä kaatuneita puita. Okei. Mä otan nyt miekan tosta käteen. No, mä tuun vaan kattoo mitä teillä täällä on. Okei, joo. Ei mitään ihmeellistä. Tänne näin vaan, hui. Otetaan siitä äkkiä. Ne ei pääse tänne. Noin. Nyt ei ole enää mitään hätää. Otetaan siitä tähän näin. Noin. Nyt me ollaan tämän tornin kuninkaita. Näin. Tämä on nyt meidän. Mitäs muuta tuolla oli? XP-pullo, lumottopullo. Mikä tän on? Noin. Liekki, ok. Varsijousi. Mitähän me jätettäis pois täältä? Meillä on aika paljon kaikkea turhaa täällä. Multa voisi jäädä tänne. Sieltä lisää nuolia. Sieltä porkkana. Joo. Aika hyvä. No. Varsijousi ja sitten toi lumouskirja, niin niillä nyt pääsee jo ihan riittävän pitkälle. Ok, noi pitää käydä jossain kohtaa päihittämässä nämä täältä. Oliko tällä näin rautakolmi? Tuo on niitä. Muistaakseni tällä pitäisi jossain olla. Jos en nyt väärässä ole. Rikkoudun nyt. Kirveellä saa paremmin. Mun mielestä tässä on nopeampi tai parempi hyökkäysnopeus. Jossain on. Siinä. Saan täältä ton viirin. Noin. Vapaaehtoinen karkoittaja. Okei. Ja mitäs me saatiin? Pahan enteinen pullo. Elikkä me voidaan aloittaa nyt raidi. Tuolla. Tuolla kylässä. Siellä on kolvi. Niin täällä on näitä. Mitä noi on? Apureita. Mutta me ei nyt päästä niitä vapaaksi
vielä. Mä kuulin ton. Niin nyt ne seuraa mua sitten. Ja jos ihmettelette mistä mä laava-ämpäri saatiin. Mä tossa silloin kun mä rakennin sen talon, niin mä lähdin hakemaan lisää puuta yhdestä toisesta suunnasta. Niin siellä oli laava toi puuli, semmonen aika suuri, niin sieltä voidaan sitten hakea lisää laavaa. Rakennetaan tässä jaksossa Nether-portaali. Se oli mun tämän videon tarkoitus. Jotenka joo. Montako teitä tuli? 3. Te niinku ammutte toisianne. Noin. Helppo juttu. Sitten syödään vähän ruokaa tästä. Sitten jaksetaan taas juosta. Ja voitais nyt lähteä kattelemaan sitä laavaa lisää. Koska mä en ottanut tosin sitä kuin yhden ämpärillisen jostain syystä. Näkyykö se tuolla äsken? Taisi näkyä. Joten lähdetään sieltä hakemaan nyt sitten. Käyn tekemässä kotona lisää ämpäreitä ja lähdetään hakemaan laavaa. Ja niin, täällä on nämä meidän koirat. Ja muutama oli ehdottanut viime Minecraft-jaksoon näille nimiä. Mutta mä en nyt justiinta muista. Mutta tää on meidän ensimmäinen koira, joka on tällä nurkassa. Sitten tuli tämä. Ja tämä on 3. Jotenka, joo. Mutta sitten, katsotaan, laitetaan toi tonne. Miten meillä on 4 pussia? En tiedä. Meidän torvi sinne. Sitten laitetaan tosta vähän tavaroita tonne. Ai meillä on täällä 1 ämpäri. Mä unohin. Sinne niin. Noin, tehdään lisää. 1 ämpäri lisää. Nyt lähdetään hakemaan sitä laavaa lisää. Mä ajattelen, että sitten kun edetään tässä pelissä enemmän, niin tehdään sellainen Nether-huone, josta me päästään Netheriin. Jotenka toivotaan, että tai laittakaa siitäkin kommentteihin sitten, että minkälainen tehdään. Mut nyt otetaan siitä ainakin 1 ämpärillinen vielä. Ja yhdellä ämpärillä sitten kannetaan vettä sinne. Jotenkas otetaan vaikka siitä vettä. Ja sitten meidän pitäisi suunnitella, että mihinkä me se tehdään. Vai pitäisikö meidän nyt käy nukkuus toi yö pois? Mennään tänne näin ja noin. Ja tilakkaa kanavaa ja tykäkkää videosta, jos ette ole sitä tehnyt, niin se olisi ihan kiva. Ja nyt mennään tästä miettimään, pitäisikö se kumminkin tehdä tähän vuoren kylkeen nyt kumminkin sitten sellainen Nether-huone. Tehdään semmonen hieno, yritetään saada sellainen hieno Nether-huone tohon tähän näin. Tästä pitää kaivaa vaan aika syvälle tonne. Mut se nyt ei haittaa. Mut joo, mä kaivelen tästä tonne sellaisen kolonniin. Katsotaan sitten enemmän. Ja näin, nyt meillä on tässä jonkunlainen tämmönen huone. Me voidaan vielä sitten siistiä tätä niin jossain kohtaa, mutta tämmönen tästä nyt tuli. Ja mä mietin vähän, että pitäisikö meidän kaivaa tästä vähän sellainen syvennös tähän. Että kaivetaan täällä niin, että sitä menisi niinku tavallaan portaat alaspäin pikkusen. Että sitten kun saadaan sitä Netheristä tuotua niitä
kaikkia netherräkkejä ja tällaisia, niin tehdään niistä siitä vähän hienompi huone meille. Ja nyt kun meillä on tällainen, oho, tulipa tästä vähän iso. No, ei se haittaa. Tonne vielä tommonen. Näin. Joo. Nyt sitten, oliko se, että laavaa veden päälleköhän se oli. Niin kuin näin, joo. Me tarvitaan lisää vettä. Me pitää tehdä joku tällainen vesiallas tohon. Semmoinen, me saadaan loputtomasti vettä siitä. Mutta tällehän me saadaan näppärästi tohon. Ainakin mä ajattelisin niin, että saatais äkkiä tolleen. Mutta pitäis olla enemmän laavaa. No niin, nyt lähtee viimeiset vedet ja laavat tonne. Mä en nyt yhtään on varma, tuliko tästä liian pieni. Ehkä taisi tulla yhden blogin liian pieni, mutta nyt katsotaan. Meillä olisi ollut obsidiaania täällä. No, ei se haittaa. Onko meillä tuluksiin kaikki tarvittava? Ja mä oon varma, että nyt ei me voidakaan nukkua. Ei oo vielä ihan pilkkopimeä yö. Tuolla ei ollut. Onko niin, että meillä ei oo? Ei ole piikkikiveä eli flinttiä. No niin, nyt. Elikkä meidän pitää lähteä etsimään tuolta rannalta hiekkaa, josta me saadaan flint and steel tehtyä. Mutta mä en oo... Ei, onko tässä? No varmaan onko täällä
hiekkaa, eikö soraa jossain. Ei muuten varmaan oo. Vai onko tuolla sittenkin? Vai onko se savea? Ei oo, se on savea. Höh. Mistähän me sitten saadaan soraa? Siinä. Otetaan lapio käteen. Ei tullu. Sieltä! Piikkikivi, tuliko? Ei, mihin se nyt on? Tuolla. Niin, nyt. Siellä. Piikkikivi, eli flint. Portaali. Ja nyt se on se totuuden hetki. Toimiiko se? Ja se meni päälle. Yes. Siinä se on. Käydään nyt vähän tyhjää meidän inventoria vähän tästä kaikesta turhasta. Mutta nyt mennään sitten. Oi. Tänne. Näin. Ei tää oo koskaan kestänyt näin kauaa. Ja täällä ollaan. Ja onko tää nyt sitä... Mä en muista tätä alueen nimeä, mutta se jos oli niitä endermanejä. Taisi muuten olla. Onkin. Kuuluu ääni. Ääni. Jossain siellä on. Elikkä me päästäis aika äkkiä nyt endiin ja läpäisemään tää peli, mutta yritetään saada tästä semmonen mahdollisimman pitkä sarja tehtyä. Oho. Ja siellä on sitä niitä piklineitä, ai, ja zombipiklineitä, joista mä puhuin. Ui, että mä tipuin. Näin. Nyt me ollaan tällä halla. Meidän pitäis vaan päästä jotenkin tonne ylös takaisin. Tehdään tästä nyt vaikka heti joku portaat tonne ylös. Näin. Tuolta me tultiin. Näin. Vaikka no tohon. Noin. Niin tulee. Aina tulee. Sitten lähdetään tänne katsomaan ihan paikkoja. Olisiko tässä fortressia missä lähellä? Siellä näkyy. Siellä näkyy fortressi tuolla. Joo. Mutta tää oli ihan hyvä spawni tohon noin lähelle niinku fortressia, että päästään aika nopeastikin tosta sinne. Mutta nyt lähdetään tästä. Vetää vähän tällaisia merkkejä tänne, että mistä päin on mitäkin. Noin. Joo. Tänne. Jos me nyt menemme. Niin. Tosta. Siihen. Ja rakennellaan nyt tällaiset joku nopeat portaat tästä ylös, että me päästäis tänne meidän spawnipisteelle tai siihen mistä me tultiin, niin sinne. Että ruvetaan tekemään sitä meidän nether-huonetta nyt. Otetaan tästä puuta vähän. Otetaan yksi tommonen sienilyhty tosta joukkoon. Ja vähän tätä nether-rekkiä tästä. Sillä me pärjätään nyt ainakin alkuun. Ja puutakin meillä näytti olevan sinistä puuta ihan hyvin, niin mennään näillä. Ja kun tämä nyt ei mikään
maailman kaunein olettaa meidän huone, niin nyt me ruvetaan sitten sitä rakentelemaan, joten lähdetään aloitetaan sillä, että tehdään tää lattia suoraan tästä Netherrackista näin. Hienosti. Nyt joudun kulkemaan tosta ton portaalin läpi näköjään. Tehdään tästä tällainen polku. Tai tällainen polun tynkä ainakin tohon. Noin. Tällainen. Ja sitten käyn tekemässä niitä portaita muutama. Niin saadaan pitääkö ottaa vaikka noin monta. Niin saadaan ainakin riittää. Jotenka nyt siitä näin. Nyt meillä olisi ne hienot portaat. Ja rakennetaanko no niin. Oishan se pitänyt arvata, että se menee hajalle saman tien, kun ruvetaan jotain tekemään. Mutta äkkiäsköhän rakentaa uuden siitä. Noin. Sieltä yksi uusi lapio ja ei muuta kuin menoksi. No niin, mä sain tätä nyt vähän eteenpäin, mulla loppuu materiaalit, niin mun käydään hakemaan tätä Netheristä pikkusen ja tää nyt on aika hyvällä mallilla jo nyt, mutta yritän nyt saada se tässä jaksossa jo vielä loppuun, jotenka niin ei jäisi ensi jaksolle hirveästi sitten siitä tekemistä. Ja lähdetään ensi jaksossa varmaan sitten tutkimaan sitä Fortressia vähän tarkemmin. Ja ehdottakaa tosiaan kommenteissa kaikkia noita kaikkia kyläläisfarmeja ja tällaisia, millä sais noita emeraldeja ja kaikkia tällaisia, niin kaikkia hyvää kamaa, niin ehdottakaa kaikkia sellaisia rakennelmia ja rakennuksia tuolla kommenteissa, niin mä luen niitä sitten ilomielin. Oho. Ja niin. Joo. Ja sitten kun ollaan riittävän kauan pelattu, niin ruvetaan suunnittelemaan endiin menemistä. Ja kun meillä on toi Fortressi tossa lähellä, niin me saadaan niistä blazeista noita blaze rodeja. Ja niillä me voidaan sitten noitten sanotaan nyt ton enderpearle ja niillä
Tai niitä tehtyä. Jotenka näin. Mulla on se lapio jossain tuolla. Ja tällaista. Jotenka pistäkää se kanava tilaukseen, jos haluatte lisää Minecraftia ja tälleen. Jotenka joo, nyt vaan kasaillaan tämä tästä vielä äkkiä, niin eikö tämä video alkaisi sitten olemaan paketissa sitten tältä osin. Ja joo, oho. Pitää mennä. Ei mä en saa sitä sieltä. Miksiköhän tästä nyt ei taas mahda tulla yhtään mitään? Miten mä saan? No että toi on vähän... Siihen nyt jää tommonen ärsyttävä kolo. Jollekään ei voi mitään, mä yritän saada sen pois. Mutta joo, näin paljon me saatiin tällä videolla aikaan. Me päästiin Netheriin ja sitten rakennettiin Nether-portaali. Sitten kierrettiin vähän näitä maisemia tai maisemakiertue saatiin tälle videolle ja käytiin moikkaamassa tai katsomassa se illakertorni. Ja tällaista. Mutta joo, tää video oli tässä ja kiitos kun katsoit videon ja muistahan tykätä videosta ja tilata kanavaa jos et oo sitä tehnyt, jos olis. Moikka!